niin, moikka moi se olisi Poppo Kokosta täällä. Ja tänään haluan tähän vähän videota, jonka nimi on luetaan kommentteja. #1. Muistakaa se ykkönen. 1. Joo, joten mä täältä. Mulla on vaan 1 kommentti tullut ekan videon aikana. Ja se on ollut Odesplaus. On lähettänyt. Mä en osaa siis sanoa tota. VT. Sä oot ihan surkee! Siitäs kuulit! Niin, sä oot ihan surkee! What the fuck? Joo, sitten taitaa ota kaikki. Tässä kommentit 2. Ja tämä sama on Jetblag. En vieläkään osaa sanoa sitä. Joten laittanut ei vittua. Pakko sitä kiroilla. Se Peppula GT on myös yksi tubettaja, se on mun kaveri. Menkää kattoo se Peppula GT. Ja sit se on lähettänyt se mun kaveri. Mitä sulla voi olla noin kylmä melkein kesällä? Tässä sulle se selitys. Mä tiedä. Mutta joo, mulla ei ollut kommentteja tullut näihin enempää. 21 näyttökertaa mun ekan videoon ja 17 näyttökertaa tähän. Täällä. 32, joo. Muuten. Joo, mutta tää video on näin lyhyt. Sori siitä. Mutta joo. Tää video taisi olla tässä. Moi moi!